Aloitetaan tarinasta 92. Olympiakisojen avajaisten olympiatulen sytyttäjää on aikojen saatossa etukäteen aina innolla arvuuteltu. Kun vuonna 2002 kilpailut järjestettiin Salt Lake Cityssä, USA:ssa, oli mahdollisten sytyttäjien lista pitkä. Sohdun kulkiessa kohti viimeistä päämääränsä arveli moni sytyttäjän liittyvän jollain tavalla vuoden 1980 Miracle on Ice jääkiekkojoukkueeseen. Tuolloin nuoret amerikkalaiset kaatoivat mahtivaa Neuvostoliiton ja ottivat yllätyskultaa. Varsinkin amerikkalaiset jääkiekon ystävät olivat haltioissaan, kun voittomaalin 22 vuotta aiemmin iskenyt Mike Eruzione nosti viimeisenä soihdun ilmaan. Mutta se, mitä seuraavaksi tapahtui, oli olympiakisojen avajaisten ikimuistoisimpia hetkiä. Mike Eruzione! Team USA! Kaikkien aikojen jääkiekkotarina numero 92 on koko USA:n vuoden 80 olympiakisojen jääkiekkojoukkueen olympiatulen sytyttäminen. Vuonna 1954 Neuvostoliitto osallistui ensimmäistä kertaa MM-kisoihin ja maa veikin mestaruuden voittamalla päätöspelissä Kanadan. Vuoden verran Kanukit hautoivat takaisinmaksua ja vuoden 1955 MM-kulta ratkesi loppusarjan viimeisessä ottelussa Kanada-Neuvostoliitto. Länsi-Saksassa pelattu ottelu päättyi Kanadan 5-0 voittoon ja takaisinmaksu oli siltä osin hoidettu. Rian kisoissa 2006 otettiin ensimmäistä kertaa käyttöön 3 pisteen voitot alkusarjoissa. Se on tarina numero 93. Tarina 91 on nuorten MM-kisojen lähtölaukaus vuonna 1976. Päätän tarinaan 89, joka koskee sääntömuutosta. 90-luvulla arvokisoissa luovuttiin vihdoin sekavasta loppusarjasta ja mestaruus ratkaistaan tätä nykyään aina viimeisessä ottelussa finaalissa. 90. tarina. Vuonna 1984 Sarajevon olympiakisoissa USA-joukkueessa luisteli 22-vuotias opiskelijapoika nimeltään Chris Chelios. Hän oli varma kahdesta asiasta. Piakkoin koittaisi ammattilaisaikaa ja se tarkoitti sen aikaisten sääntöjen ja aikataulujen mukaan sitä, että Sarajevon kisat jäisivät Cheliosen viimeiseksi esiintymiseksi olympiajäillä. Chelios kesti kuitenkin pidempään kuin ammattilaisten osallistumisen estävät säännöt. Vuonna 1998 Chelios oli mukana Naganossa, 4 vuotta myöhemmin hän oli Salt Lake Cityssä ja lopulta 44-vuotiaana myös Torinossa. Ensi ja viimeisen olympiaesiintymisen väli on historiallisen suuri, 22 vuotta. Eikä mies näytä vieläkään hidastumisen merkkejä. Vancouverissa ikä olisi vaivaiset 48 vuotta.